siirrymme sitten kalasapuskoihin. Kävin tuossa paikallisessa marketissa ja ostin sieltä tämmöisiä silakkafileitä. Ihan sen takia, koska olen itse rannikkoseudulta kotoisin ja tykkään silakoista. Ja toinen seikka on se, että ne on ihan halpoja. Ne on ihan kaikille tuttuja. Tietenkin semmoista, mitkä ei ole niinku siivottu, niin ne on jotenkin paremman makuisia. Mutta eipähän tässä nyt tarvitse kauheasti käsiä liata. Mutta tämä homma lähtee ihan näinkin tyhmästä asiasta, mikä on keittiössä kaikkein ehkä tärkeimpiä juttuja, on se, että kuoritaanpas vähän perunaa. Ja silakkalaatikkoon tarvitaan perunaa, sipulia, silakkaa. Ja sitten, koska tämä on tämmöinen meidän 2000-luvun päivitys, niin meillä on siinä myös porkkanaa vähän mukana. Ja tehdään siihen semmoinen kermaviilikastike, kun päästään taas niin pitkälle. Ja nää kannattaa kyllä huuhella kyllä, että nää on sen verran tulee muuten, että isänmaata tulee mukaan. Että nää pilkotaan sitten tämmöisiksi sliceiksi. Ihan vaan. Aika raakallakin kädellä vedellä ei tarvitse olla niinku ihan niin tasasta ja hienoa. Kunhan nämä on tämmöiset suunnilleen ehkä sentin paksuisia, jotain tämmöisiä, mitä tässä nyt niinku ois. Ja sitten jatkamme tätä kuorimista tästä näin. Tää jäi meiltä viime viikolla, kun me tehtiin kanaa. Tää porkkana ja näyttää olevan vielä ihan kuosissa. Eipähän taas tääkään homma maksa mitään. Ja laitetaan nää tämmöiseksi vähän ehkä pienemmiksi tämmöisiksi viipaleiksi. Täällä on kaksi merkitystä tässä ruoassa. Se, että tää maistuu ihan sika hyvälle. Se antaa pikkasen makeutta, mutta se antaa myös sitä ulkonäköä. Jos tykkää kalasta, niin tykkää myös sipulista. Ja sipulia pitää olla. Ja tähän ruokaan me laitetaan ihan kokonainen sipuli. Ei tähän tarvitse laittaa kokonaista, puolikaskin riittää, mutta mä tykkään sipulista. No niin. Tässä meillä onkin sitten pilkottuna kaikki, mitä tässä ruoasta pitää pilkkoa. Tästä riittää kyllä ihan kahdelle. Okei, sitten ei muuta kuin liekkiä tulille. Vähän siihen laittaa öljyä pohjalle. Tähän voi laittaa voitakin, mutta kunhan siinä on vain jotain rasvaa, ettei se nyt ihan pala kiinni. Tästä mä nappaan tämän koko sydämin tästä mukaan ja ei muuta kuin pöristä. Ja nyt kun tää levy on kuuma, niin tää voi ottaa oikeastaan kokonaan pois päältä. Se saa olla siinä sen aikaa, kun me tehdään tuossa pari muutakin juttua. Kunhan siellä tulee pikkasen vähän ruskeat väriä ja siitä lähtee toi turha kosteus pois niin sanotusti. Tämähän ei olisi mitään, jos ei siellä tehtäisi kunnon soossia. Mulla on tässä Eldoradon kermaviiliä, mikä oli halvinta, mitä mä löysin kaupasta. Mutta kermaviili, kun on kermaviili, niin se on kermaviiliä. Otetaan vähän sitruunaa. Ja sitten tääkin jäi viime viikolta tää tämmönen omena. Puolikas. Niin käytetään nyt tääkin tässä, niin saadaan hyvä kastike aikaiseksi. Ja tällä mä ajattelin tehdä tälleen vaan, että leikataan tämmösiä ihan tämmösiä pieniä sliceja tästä näin. Nyt se kanta jää niinku tavallaan tänne sisälle, niin täällä me nyt ei sitten tehdä mitään.
Ja nää leikataan sitten vielä tästä niin ihan tämmöiseksi epämääräisen pieneksi silpuksi. Ihan haittaa minkä näköistä tää niinku tavallaan tässä vaiheessa on. Tää on niinku, tästä tulee vähän sitä materiaalia tuohon meidän salaattiin. Mutta mitä pienemmäksi tätä periaatteessa halkkaa tän, niin sen kivempi tätä on sitten syödä. Sitten mulla on kurkkua. Taas siitä noin hintalaput. No ja tarjouksessa on ollut tääkin. Kuuhellaan näitä pikkasen. Ja me ei oikeastaan tarvitse noin paljon kurkkua. Mutta tää toinen pala olikin ihan, tää oli mulle. Leikataan näistä tämmösiä samanlaista. Tämmöistä pientä. Myös vähän tollasta. Sitten mun täytyy ottaa täältä tämmönen joku kiva astia, mikä on nyt tämmönen. Ja tämän mä laitan tuohon ja laitan nää tänne kulhoon näin. Eli tää on vähän niinku tämmönen köyhän miehen tzatziki kastike. Mut sopii kalan kanssa aika hyvin. Täällä on nämä mun kuivatut tinjamit. Laitan sitä pikkasen tuohon. Nyt mä tarvitsen vähän hienompaa suolaa, niin mulla on merisuolaa, mä oon pilkkonut tai hakannut sen tässä pieneksi. Laitan suolaa siihen. Laitan sitruunaa. Sitruunamehua, noin. Se näyttää tän näköiseltä tässä vaiheessa. Sitten siellä laitetaan lortsu chinappia, vähän ketsuppia. Sitten otetaan kermaviili. Tätä ei tarvitse kaikkea käyttää siihen. Tai riippuu tietenkin porukan määrästä ja tätä voi syödä vaikka leivän päällä sitten myöhemmin. Sitten ihan vaan niin, että se jää tommoseksi niin kuin näet, tommoseksi rakeiseksi. No. Tää kannattaa tehdä pikkasen aikaisemmin, niin maut tavallaan niin kuin tekeytyy siinä. Mutta tällähän ei ole kiire, koska nyt meillä on täällä tää meidän perunat tässä muodossa. Nämä on tossa itsekseen tullut tämmöiseksi suht kivoiksi. Ja laittaisi tähän sitten nää peruna, porkkanasipuli, jupina siihen noin päälle. Ja nyt tulee tää niin sanottu kalavaihe. Elikkä laitetaan näitä kalafileitä ihan tälleen naturel tähän päälle. Näitä voi tietenkin maustaa etukäteenkin, tai voi laittaa vaikka mustaa pippuria pikkasen, jos tykkää, mutta mä tykkään, että tämä maku on tulee ihan tosta kastikkeesta sitten loppupelissä.
Ja tää vuorataan ihan sille, että tää niinku tulee tavallaan tämmönen niinku kalakansi. Okei, nyt mulla on periaatteessa toi on tuossa valmis. Ja tuohon väliin me laitetaan suolaa. Ja tässä pitää olla semmoinen pikkasen tarkkana, että se tulee tasaisesti kaiken päälle. Ja se on periaatteessa uunia vaille valmis. Mutta kun mulla nyt sattuu olla täällä vähän tomaattia, niin laitetaan tästä semmonen tomaatti sydämi tuohon päälle. Ihan sen takia, että se tulee vähän niin kuin makua ja tavallaan semmoista niin kuin vähän fressimmäksi. Ja sitten tulee vähän kosteutta tähän. Ja sitten mitä siihen voi laittaa vielä päälle, niin on basilikaa. Koska basilika ja tomaatti, ne muodostaa semmoisen liiton ja ne sopii tosi hyvin yhteen. Mulla on vaan aika vähän tätä. Mut laittaisi tästä tommonen. Noin. Ja tää saa olla uunissa semmosen joku palttiaralla 20-25 minuuttia, 200 astetta. Ja tää tulee täällä ihan itsestään sitten. Noin.